Ja oikein hyvää iltapäivää teille Radio Finlandian ja Finlandia TV:n, Radio Finlandian kuuntelijat ja Finlandia TV:n katselijat. Ja Jalle Nulla täällä Bar Fitissä ja vieraana tänään pitkällä lounaalla Pauli Hanninimi. Tervetuloa, Pauli. Kiitoksia. Ollaan syöty ja nyt ollaan jälkiruuan, ollaan maltaan paikalla tässä ja katsella. Olet jälleen kerran saapunut aurinkorannikolle. Pitää paikkansa. Mä justin tuossa ynnäilin, että tämä taitaa olla viides kerta, kun mä oon Fuensirolassa. Joo, nyt sulla on bändi mukana. Joo, ekaa kertaa. No, huhu kertoo, että olet joskus aikoinaan luvannut jollekin miehelle, että hänen syntymäpäivällään sinulla on bändi mukana, ja nyt se tapahtui. Joo, Oikarisen Jukan synttärit on kyseessä, ja joskus takavuosien saunatilanteessa on asia sovittu, ja nyt on sen aika sitten se lupaus aika lunastaa. Sopimuksen lunastaminen. Mitä Pauli musiikkirintamalle kuuluu tänä päivänä? Kolmas nainen Pauli ja sitten kuuluu yleensä Suomessa musiikkirintamalle tänä päivänä. Mihin suuntaan ollaan menossa? No mä oon vähän varmaan väärä ihminen semmoisesta yleisestä suunnasta sanomaan sen kummempaa. Mä itse teen biisejä ja julkaisen niitä tämän tästä ja vaihtelevalla menestyksellä välillä onnistuu hienosti ja yleisö löytää mun musiikin ja välillä sitten menee vähän enemmän ohi. Mutta mä esimerkiksi nyt parasta aikaa mä kerään materiaalia tai viimeistelen materiaalia, biisejä ja on just ihan pari tuntia sitten ollaan säädetty studioaikoja, että koska kellekin sopii ja näin päin pois. Mulla on niin kuin, pitäisikö mä sanoa, oma bändi. Ja ensi syksynä olisi tarkoitus julkaista levy. Se täytyy nyt äänittää tässä kevään mittaan ennen kesälomia, että saadaan se syksyllä sitten liikenteeseen. Oletko koskaan ajatellut, että sä voisit tuoda bändin tänne äänittämään, kun täällähän on hieno studio tuolla Reinin Karilla ja Purla Jukalla täällä ja tehdä se täällä. Aika moni bändi alkaa täällä tekemään niitä levyjä ja ne tulee ja asuu täällä ja viikossa lyödään purkkiin paljon tavaraa. No ei ole tähän mennessä ollut semmoista tilannetta, että et olisi ollut, kato, toi vaatii sen, että se bändi pitää olla niin kuin keskittyä yhteen asiaan. Mutta esimerkiksi nyt tämä mun bändi, missä on Kettusen Riku ja Rauhalan Ville ja Paavolan Juppo, niin heillä on kaikilla tässä vaiheessa aika paljon muutakin tekemistä. Ja sitten syksyksi on niin kuin rundi myyty ja syksyllä sitten keskitytään siihen asiaan. Mutta sitten olisi eri asia. Kuvitellaanpa vaikka, että jos tämä olisi niin kuin tapahtunut joskus silloin, kun Kolmas Nainen oli aktiivinen. Me emme tehty mitään muuta kuin soitettiin keskenämme vuodesta toiseen. Ja niin silloinhan tämä olisi ollut ihan mahtava mahdollisuus. Ja toivotaan, että toi mun uusi bändi tulee niin kuin sellaiseksi, joka keskittyy. Sitten me voidaan irtaantua, niin kuin, että kenellä, kun meillä on identtiset kalenterit, niin silloinhan se on helppoa, mutta kun on kaikilla kaikenlaista. Tämä on aika mielenkiintoinen, kun sä heitit tuon jutun, että kun keskittyy. Sä oot kuitenkin edelleen, sä haluat tehdä, rakastat tehdä ja katsot pitemmällä musiikin tekemistä kuin huomispäivään tai ensi viikkoon tai ensi vuoteen. Niin, no mä oon varmaan niin kuin unohtanut sen, että tässä on niin kuin ajat vaihtelee. Mä oon jotenkin semmoisen, mä katson semmoisella pitemmällä silmällä, jossa semmoiset kvartaalit ei paljon kiinnosta. Että totta kai mun levyyhtiön ihmisiä varmasti kiinnostaa koko ajan, että mitä kannattaa tehdä ja mitä kannattaa yrittää tehdä, mutta mua ei se itteeni sillä lailla kiinnosta. Mä nyt teen mitä sattuu tulemaan ja mun mielestä niitä pitää julkaista siinä aikataulussa, kun niitä tulee, eikä miettiä sitä sen kummemmin niin kuin taktikoida. Ja totta kai se on mennyt semmoiseksi. Mä oon 30 vuotta ollut alalla ja aion olla vielä 30 vuotta alalla. Niin. Tämä oli lupaus. Tämä oli lupaus. Pauli vielä laulaa ja soittaa teille 30 vuotta. No just oli puhetta tässä aikaisemmin, ennen kuin alettiin äänittää, niin oli puhetta yhdestä tutusta 80-vuotiaasta sällistä. Mä oon sitä mieltä, että mä pyrin samaan. No, kaikki me pyritään siihen samaan. Me ollaan niin kuin elämässä eteenpäin, eli me ajatellaan.
on asia, Pauli, aika jännä juttu, että kun me oltiin 20, niin me ajateltiin, että 40 on kauhean vanha kuppe. Kyllä mä ajattelen niin edelleenkin. mä en ole muuttunut 20 siinä mielessä yhtään. Joo, mutta kun meillä on kuitenkin kalenterissa hiukka enemmän, niin me ollaan edelleen nuoria. No joo, kyllä se pitää paikkaansa. Se on aika jännä ihmisen elämänlaskussa. Joo, totta. Ei se vuosien mittaan se ajatus ole kyllä muuttunut miksikään, että sitä edelleen ajattelee niin kuin olevansa jotenkin silleen mukamas nuori. Tulee mieleen se Irvinin laulu, ai ai ai, joku nuori ois. Niinpä, ja vielä naiset jumalois. No, eihän tästä puutu kuin se nuoruus. Ainoa pieni juttu. Mutta sä oot nyt tehnyt pitkää uraa ja niin kuin kerroit, sä alat tekee sitä edelleen ja bändissä soittajat vaihtuu, kolmas nainen on kolmas nainen edelleen. Kolmannessa naisessa on kaikki samat jätkät, jotka siinä vuosien mittaan on soittanut. Siinä ei ole, niin kuin, siinä ei ole vaihtunut, mutta sitten mulla on ollut Perunateatteri, jossa vähän tapahtui muutoksia. Ja nyt sitten tämä uusi bändi, joka ei ole vielä oikein niin kuin kunnolla muotoutunut, mutta niin kuin jota nyt niin kuin muotoillaan tätä tämän studiosession myötä ja sitten syksyn keikkojen myötä, mutta joo, se on vähän sellaista. Noin kolmannen naisen kundit on, ne on vanhoja lapsuuden ja nuoruuden kavereita ja kasvin kumppaneita sillä lailla, että tulla tänne yhdessä, niin se on mitä mainioin niin kuin tapa toteuttaa sitä toveruutta. Niin, ja sit, soittaminen on myöskin sitten. Kyllä me karting-autoillakin osataan ajaa, ei siinä mitään, ja osataan me saunoa ja ryypätäkin, mutta soittaminen meiltä sujuu tosi hyvin, ja siitä tulee aina se sellainen niin kuin tosi luonteva yhdessäolon niin kuin muoto. No, ja kun pitkään ollaan yhdessä, tullaan johonkin, esimerkiksi tänne Espanjaan, niin varmaan tuntuu uusi yhteenkuuluvaisuuden tunne, ja ollaan taas se oma ryhmä. No joo, kyllä. Ja niin kuin, kyllä mulla oli aivan helvetin hauska päivä. Me tehtiin vähän tuommoista, meillä oli vähän nyt, tekniikkapojilla on vähän omat kiireet tänä iltana ja mä olin sitten heidän kanssaan. Ja sitten osa jätkistä lähti Malakaan, osa lähti Gibraltarille ja me pyörittiin sitten tekniikan jätkien kanssa tässä Fuengirolassa ja tolle. Että. Mutta mä luulen, kunhan ilta saa, niin ollaan taas saman pöydän ääressä. Mä luulen, Pauli, että sulla on aika hyvä tekniikka tänne. Kyllä. Mä luotan, tunnen kaverin ihan henkilökohtaisesti, joka hoitaa sun tekniikan ja sä oot vahvoissa käsissä. Sulla ei ole huolta sen asian kanssa. No ei, mä oon jaksanut niistä huolehtia. Kyllä se on yleensä tekniikan jätkät on vähän vaihdellut, mutta kyllä ne on yleensä ollut A1-taso. Joo, kyllä tekee sen ihan hyvin. Joo. Aina voi luottaa. Menet vaan siihen ja napsautat, onko tämä päällä. Niin, ja sitten lähtee liikenteeseen. Siitä lähtee, joo. Sun yksi biisihan nousi niin kuin koko Suomeen jokaisena arkipäivänä. Mikä niistä? Yhdessä TV-ohjelmassa aika rankasti eteen. Tarkoitatko sä Siideri-biisistä vai? Ei, kyllä mä tarkoitan sitä Uusi päivä TV-sarjaa. Tarkoitatko sä Hyvää ja kaunista? Hyvää ja kaunista mä tarkoitan. Okay. Niin miten he löysi sen biisin ja lähestyivät sinua, saavatko he käyttää sitä tunnarin? Kuka sen löysi? Tarjosit sä vai löysikö he? Yleltä otti, oliko se Arttu Nurmi, joka muu otti yhteyttä, sen Uuden päivän tuottaja. Silloinen tuottaja. Ja kysyi, että voisiko sitä käyttää ja kertoi siitä sarjasta ja näin päin pois. Mä ajattelin, että no, jos Yle yrittää pistää noille kaupallisille kanaville vähän hanttiin tuossa päivittäissarjaosastossa, niin mikä siinä. Ja sitten he pyysi, että mä muokkaisin sitä tekstiä pikkusen. Siellä oli alkuperäisessä biisissä on Jartsat ja Lissut. Ne halusivat, että siellä ei olisi kenenkään henkilöiden nimiä, niin mä kirjoitin tavallaan siihen kolmannen ja neljännen säkeistön siihen biisiin. Ja levytettiin se sitten kolmannen naisen kanssa. Ja sit
sitten sitä on myös muokattu jälkeenpäin. Siitä taitaa olla tällä hetkellä kolmas versio, josta mä en todellakaan pidä. Mutta toka versio oli hyvä. Annatko luvan siihen? Tähän kolmanteen versioon mä en ole antanut lupaa, että Yle on vähän tulkinnut meidän sopimusta väärin. Että... Onko rahastuksen mahdollisuus? Toivottavasti. Joo, koska tekijäoikeudethan on aina olemassa ja eihän niitä voi lähteä menee. No, tuskinpa sinne rahastuksen mahdollisuutta on. Toivottavasti me saadaan vaihdettua sinne jompikumpi näistä. Vieläkö tämä sarja muuten Suomessa pyörii? Asun Espanjassa, en ymmärtääkseni, tiedä. Ymmärtääkseni pyörii, joo. Se on pyörinyt, mä en edes muista montako vuotta, mutta siis useita vuosia jo tosiaan. Että... Mutta tehän olette olleet bändin kanssa myöskin siinä sarjassa mukana. No, käytiin me sen verran, että me tehtiin yksi video siinä alkuvaiheessa, mutta ei muuta. Että... Mutta joku juhla, mikä muka oli, missä te soititte, niin mä muistan sellaisen nääneeni. Joo, se oli semmoinen, me nimenomaan tehtiin video siitä uudesta versiosta, tästä hyvää ja kaunista uusi 2.0 versiosta. No. Ja se toteutettiin siten, että siinä oli sitten tämä uuden päivän jengiä niin kuin mukana siinä videossa. Joo. Okei, mennään siitä pois. Miten Pauli, keikkarintama Suomessa? Onko tilaukset lisääntymässä, vestarit lisääntymässä? Miltä se tuntuu tänä päivänä keikan myynti? Onko se tiukkaa jo? No kun mä sanoin tuolle Rovan Raffertille, joka on meidän tämän uuden bändin keikkamyyjä, kun mä sille sanoin, että yhdessä katsottiin, että tuosta lokakuun lopusta joulukuun alkupäiviin voitaisiin tehdä keikkoja, niin kyllä se sen parissa viikossa möi ne keikat, että en mä osaa nyt sitten sanoa, että onko tämä yleinen tilanne vai ei, mutta niin kun, totta kai uusilla bändillä on vaikeampaa ja vanhoilla bändillä ehkä helpompaa. Millaiset paikat tilaa? Pauli Hanhiniemen bändi. No me käydään jos jonkunlaisissa kapakoissa, että niitä rock-klubeiksi kutsutaan. Just. Mutta niin kuin käytännössähän ne on niin kuin kapakoita ympäri Suomea. Mutta kun sä oot 30 vuotta tehnyt tätä uraa, niin sä varmaan muistat, kuinka paljon helpompaa oli 20 vuotta sitten tehdä keikkaa. Keikkaa oli varmaan enemmän ja useampina päivinä. Nyt se keskittyy siihen perjantaihin, lauantaihin. Totta, tämä on totta, joo. Me saatettiin kolmannen naisen kanssa tehdä vaikka 17 keikkaa peräkkäisinä päivinä. Uh-huh. Niin kun, ja et sieltä löytyi maanantaille ja tiistaillekin keikat ja tuolla lailla, että kyllä 90-luvun alkupuoli ja 80-luvun loppu, niin kyllä silloin enemmän oli keikkoja. No totta kai siihen vaikuttaa se, että TV:stä tulee formulaa ja jääkiekkoa. Internetistä tulee ihan kaikkea, mitä ihmiset haluaa katsoa. Internetistä tulee myöskin Pauli Hanhiniemeä. No joo, sieltä tulee myöskin. Ihan oikeasti mä luulen, Pauli, että sekin on myöskin, että ei ihmiset lähde liikkeelle niin helposti, koska internet täyttää sun kaikki biisit, sun kaikki konsertit. Saattaa se jollakin tapaa vaikuttaa, varmasti vaikuttaakin, mutta niin kun, eihän se sitä oleellista, sitä kanssakäymistä niin koskaan voi korvata. On. Että ne ihmiset, jotka siitä nauttii, niin ne sen tietää, että se perustuu siihen, että ollaan paikalla ja se jännitys. Mulla oli haastattelu myöskin tässä eilen tuon Maija Paven kanssa ja puhuttiin siitä, että me ei olla sellaisia ihmisiä, jotka pystyy tätä asiaa edes laittaa eteenpäin, mutta miten ihmiset saataisiin tajuamaan se, että hei, live-musiikki on live-musiikki ja mennään katsomaan sitä ihmistä, eikä katsella sitä netin ja kautta. Eli ihan tähän lääkettä löydy. Me voidaan spekuloida tätä hyvin niin, paljon. Niin, me voidaan sitä spekuloida, mutta kehitys kehittyy ja kyllä se on vähän sillä lailla, että aivan yhtä lailla me voitaisiin murehtia sitä, että luolamaalauksia ei kukaan enää oikein tee, mutta samaan aikaan me paheksutaan grafiitin tekijöitä. Olet aivan oikeassa. Se on vähän semmoista, että tuossa musahommassakin niin sen pitää hyväksyä se, että se ala muuttuu ja maailma muuttuu koko ajan. Ja kyllä varmaan on semmoisiakin ihmisiä, jotka on paheksunut sitä, että ihmisiä on lähetetty kuuhun tai jotain tämmöisiä, että...
ihmiskunta on semmoinen, että se yrittää koko ajan kehittyä ja se myöskin välillä kehittyy. Totta kai se myöskin taantuu. Ja sitten kehitys ei ole aina pelkästään myönteistä, siinä on aina jotakin kielteisiäkin ilmiöitä, mutta jos mä nyt murehtisin niin kuin musiikkialan jotakin asioita, niin kyllä mä siihenhän se mun energia menisi. Että mä teen musaa ja elän omaa elämääni ja jos musiikkibisnes kaatuu, niin ei se sitä tarkoita, että minä kaadun. Ei, mutta on sekin myöskin totta, Pauli, jos sä ajattelet se, että 10 vuotta, niin sun keikka oliko se tehty 10 vuoteen noussut yhtä? Anteeksi, mitä? Ei ole noussut. Ei. Ei ne on noussut, mutta ei ne ole myöskään laskenut. Ja, ei, ja mutta kulut. Kyllä sä maksat siitä ranskaleivästä enemmän kuin 10 vuotta sitten. Joo, se on totta. Kyllä, että niinku, joo, se on totta. Mutta mä en ole näitä sille Excel-taulukkoon laittanut. Mä pärjäilen ja mä oon ihan tyytyväinen. Positiivinen elämän asia. No, mä ajattelin elää vielä 30 vuotta, jos niin, mä rupean nyt valittamaan. Tehdään vielä se 30 vuotta keikka. Niin. Että sä et pelkästään elää, vaan tehdä 30 vuotta keikka. Kun sit viimeisellä keikalla mä kuolen sitten. Onko se haave? Siellä lavalle mikrofonin varten. Ei todellakaan. Mä haluan kuolla rauhassa omaan sänkyyni kaikessa rauhassa. Nukkua pois kaikessa rauhassa. Ihan iisisti. Ei mitään dramatiikkaa. Mutta mut joo, jos mä niinku alkaisin tässä vaiheessa elämääni kauheasti valittamaan, niin sit katson tulevaisuuteen, että jos mä aion 30 vuotta esimerkiksi tai 35-40 vuotta valittaa, sitä tulee niin paljon valitusta. Sitä tulee niin paljon valitusta, että mieluummin mä yritän niinku unohtaa ja mut mennään sinne alkuun takaisinpäin, kun sinä päätit alkaa sitten muusikoksi ja laulajaksi ja lähdit ensimmäiselle keikalle. Muistatko, missä sun ensimmäinen keikka oli? No, ensimmäinen laulajana tapahtunut semmoinen oikein keikka, niin se tapahtui sillä lailla, että Ähtärin urheilutalolle oli buukattu forssalainen Vaavi-yhtye, semmoinen punk-bändi. Ja jostain kumman syystä nämä kundit ei itse tiennyt ollenkaan, että heillä on keikka Ähtärissä. Ja niinpä niitä ei sinne ruvennut kuulumaan. Ja Ähtärissä oli päätetty kuitenkin bileet järjestää ja ne rupesi kiireen vilkkaa sitten lähiseudulta etsiä bändiä sinne. Ja muistivat, että näillä töysäläisillä ja alavutelaisilla jätkillä on semmoinen bändi kuin Rasa. Ja sitten rupesi puhelimet soimaan ja me saatiin se viesti, että keikka olisi tarjolla ja me oltiin heti lähdössä, mutta me ei saatu meidän silloista laulajaa. Löyvän Timoa, josta tuli myöhemmin kolmannen naisen toinen kitaristi. Me ei saatu Timoa kiinni, mutta kun mä olin tehnyt niihin aika moneen lauluun tekstiin ja tuolla lailla, niin mä tunsin ne kaikki biisit, totta kai. Mä myöskin osasin soittaa, mä soitin siihen aikaan kosketin soittimi. Niin jätkät oli sitä mieltä, että toi kosketin soittimien soittaminen on ihan turhaa hommaa, että sä voisit ihan hyvin laulaa. Ja niin mä lauloin sen keikä, se oli aivan älyttömän hienoa. Ja mulle jäi siitä semmoinen tunne, että mä haluan laulaa joskus toistikin. Luojan kiitos. Joo, mutta sitten että... Ei, mun on pakko kysyä nyt väliin. Mikä oli ekan keikkapalkki? Jos se olisi ollut 300 markkaa, niin se on varmaan aika lähellä. Joo, siitä tuli aika monta kaveri. No meitä oli 6. Joo, vaatsi kun löyvä puuttu, niin meitä oli 5. Kova hinta. Kyllähän me saatiin monta kymppiä. Sillä sai monta röökiäskiä ja kaljaa. No siihen aikaan röökiäski oli halvempi ja kaljaakin sai. Mä en siihen aikaan vissiin saanut kaljaa vielä itse ostaa, mä olin niin nuori. Mutta sitten se, että miten mä päätin tavallaan tämän niin kuin ammattilaiseksi ryhtymisen, niin se meni sillä lailla, että meillä oli muistaakseni vuonna 1986 oltiin saatu levydiili. Ja meillä oli studio varattuna, se oli tammikuuta. Ja samaan aikaan mä olin hakenut mielisairaanhoitaja kouluun Seinäjoelle. Ja tää oli 1,5-vuotinen koulu viimeistä kertaa, että mä olisin saanut siinä kätevästi ammatin. Niin sitten me saatiin se levydiili ja sitten mä olisin saanut sen koulupaikan.
mä soitin sinne kouluun, että mulla olisi tämmöinen juttu, että mun pitäisi olla pari viikkoa pois koulusta siinä alussa. No. Ja ne sanoi mulle, että ei se ole hyvä juttu, että tämä perustuu läsnäoloon tämä koulu. Ja sit mä ajattelin, että no, mä luulen, että mun kannattaa sit kuitenkin lähteä tuohon musahommaan, että mä ehkä nautin siitä enemmän. Ja niin mä sanoin niille, että no, nyt vapautui koulupaikka jollekin toiselle. Mä menen sinne studioon. Eli Suomen kansa, te ja maailman kansa. Pauli Hanhijoki on tehnyt kauhean päätöksen teidän hyväksenne. Kyllä. Hän on alkanut muusikoksi ja alkanut tekemään teille ihanaa musiikkia, eikä lähteä mielisairaanhoitajaksi. Niin, mutta mieti, jos musta olisi tullut hyvä mielisairaanhoitaja, niin kuinka hyvä täällä maailmassa olisikaan olla? Sun olisi pitänyt olla aika hyvä. Joo, ehkä mä en ihan niin hyvä olisi ollut. Joo, että sä olisit koko maailman parantanut. Mm. Musiikkihan on terapeuttinen väline. Musiikki on terapiaa. Ihmiset nauttii musiikista, ne saa hyvän olon musiikista. Niin, ja tekijät, muusikot, ja ainakin minä niin kuin lauluntekijänä ja laulajana nautin siitä ja saan siitä hyvän olon. Ja niin kuin se tasapainottaa mun lanttua, että mä saan tehdä musaa. Se on hienoa. Se on vähän niin kuin... Se on vähän win-win. Eli sinä otat ja sinä annat. Joo, mä oon siinä. Eikö se, niin, se kyllä, mene näin? Tasapeli. Tasapeli. Mm. Miten kun sä meet lavalle niin, ja sulla on konsertti siellä ja sulla on iso massa, sä haluat ottaa sen yleisön. Otat sä sieltä yleisöstä muutaman katsekontaktin, jolla sä niin kuin laulat, vai vedät sä yleisesti vaan kaikille? No se nyt vaihtelee siis. Se vaihtelee ihan joskus, jos on joku semmoinen, niin kuin, jota ei niin kuin, tavallaan voi välttää, että se on niin kuin, jotenkin siinä yleisössä jotenkin silmiinpistävä joku hahmo, joo, mies tai nainen, niin totta kai siihen tulee sitten niin kuin, tavallaan sitä tulee niin kuin, huomioitua siinä pikkasen. Mutta kyllä mä niin kuin, se vaihtelee. Joskus, no. joskus on noin ja joskus on näin. Ei mulla mitään tekniikkaa siihen ole. Okay. Se vaihtelee. Ja paikat on niin erilaisia ja yleisöä on joskus niin kuin joku 100 henkeä ja joskus saattaa olla sitten useampi 100. Tai 10 000 festareilla, no, että siellä pystyy niin, mitään tehdä. Niin, jossakin isolla festareilla niin sitä pitää miettiä vähän erilailla. Tai niin kuin sen siinä jotenkin siihen koko juttuun joutuu suhtautumaan ja tulee suhtautuneeksi ihan tiedostamattaankin eri lailla. Miten se vaihtelee? Miten ensi kesä, onko vestareita tiedossa? Kolmas no, ja Pauli Haninimi, onko vestareita tiedossa? Mulla on tämä tilanne sellainen, että mä teen tässä kevään mittaan noi oman levyn äänityksestä uuden bändini kanssa. Ja sitten mä oon kesäksi pestautunut Riihivuoren kesäteatteriin tuonne Muurameen. Ahaa, se olisi tullut näyttelijä. No, mulla on semmoinen cameo-rooli, se on semmoinen musiikkipitoinen näytelmä, että kyllä mä siinä aika paljon laulamalla selviän siitä hommasta. Ja niitä esityksiä on joku 40 kesän mittaan. Että meillä on siinä kolmannella naisella pari keikkaa ja sitten mä teen pari duo-keikkaa Rauhalan Villen kanssa kesällä. Sitten syksy kun saa ja tämä kesäteatteri loppuu, niin sitten julkaistaan mun albumi ja sitten on kiertuetta se pari kuukautta. Mutta missä kolmas nainen on kesällä Suomessa? Mä en muista kuin yhden keikan niin kuin varmaksi. Ja sen mä tiedän, että siis vauhtiajoissa Seinäjoella. Sen mä muistan, että se on nyt, siitä on ollut puhetta nyt hiljaa. Että, että siellä, no siellä on helvetinmoinen yleisö. Että se on just niitä paikkoja, joissa niin tulee otettua silleen, niin kuin eri otteella. No, mutta Pauli. Nyt ollaan kuitenkin Aurinkorannikolla Vuontsiroolassa ja keikka on lauantaina Iskelän baarissa. Muistaakseni kello 22. Toivon mukaan se on kello 22, koska silloin mä ainakin ajattelin olla paljon. No, eli Iskelän baarin kello 22 täällä Vuontsiroolassa ja Paulin sivulta varmaan ja kolmannainen sivulla ja sun omat sivut voitte seurata Suomessa ja ulkomailla missä tahansa, koska saat keikoilla. Joo, toi netin käyttö niin kuin meikäläisellä ja kolmannella naisella niin on vähän silleen, niin kuin, se on vähän sellaista amatöörihommaa, että silloin päivitellään kun muistetaan, mutta kyllä me yritetään muistaa.
Joo, kyllä niitä kannattaa, jos kiinnostaa, että missä mennään, niin kyllä niitä kannattaa netistä etsiä. Kyllä niitä löytyy sieltä. Pauli, tietoja. Nyt me lopetellaan tämä homma, kunhan muistatte, eli tämä lauantaina iskemän baariin. Lähdetään siitä. Kolmas nainen, Pauli Haniniemi. Mutta Pauli, muutama kysymys. Yhdellä sanalla vastaus. Mitä sinulle merkitsee aurinko? Iloa. Koti. Tällä hetkellä se merkitsee mulle toivoa. Hyvä. Mitä sinulle merkitsee Suomi? Se oikeastaan merkitsee mulle semmoista, yllättävästi tuli mieleen tällainen sana kuin toveruus. Se oli hieno sana. Kiitos Pauli Haniniemi tästä haastattelusta. Oli kiitos hyvä. Teille Radio Finlandia ja Radio Finlandia kuuntelijat ja Finlandia TV:n katselijat. Kiitoksia. Kiitos.